15 minuuttia aatolla ja melkein 20 minuuttia venneellä. Ihan uusi alue, tumma vesi ja kaikki kalan vehket on mukana. Eli isojen kalojen vehket ja pienien kalojen vehket ja iso haavi. Ja katsotaan, mitä tältä alueelta löydetään. Tässä on muutamia ihan potentiaalisen näköisiä hyviä paikkoja. Ja ruvetaan näistä ehtimään kuhia, ahnia ja haukia, kaiken kokoisia. Ja pysähdyn nyt tähän tämmöiseen syvänteen päähän, niin tuossa näkyy ihan hyviä kuhia uivankki tuossa väliveessä. Niin katsotaan, jos on joku kommempi kuhaa ja kommempi haaki. Ja sitten vähän ruokakoon kuhoa. Ja aloitellaan tuosta tuommoisesta kurvista kautta mutka kautta lippa. Mä voisin oikeastaan puhelimelta näette. Tuosta mä voin Jeneksin kartasta tuo. Mä voisin kaivaa puhelimen, niin katsotaan tämän puhelimista. Näkyy sitä mitty. Tuossa on molemmilla puolella nuo oranssit. Elikkä siinä on semmoista 3 ja 6 metrin aluetta, niin molemmat ne alueet katsotaan. Ja sitten siinä on syvää monttu tuossa ylempänä. On jo ihan kommea monttu, niin tuosta me varmaan tavoitetaan tuosta reunasta jostain, niin sitten isompi kuhaa. Mutta pidemmittä puheitta, pannaanpa puhelin pois, tämä ei tarvita, minä näen tuossa se, ja rapsotti vapaa on tuossa kuhaalle valmiina ja 9-senttinen sädi. Kovin on kalatonta seutua, ei oo mitään, pikkukuhia ja muutamia tuossa, ei täkyäkään oikein, ei oo tämä meidän paikka, mutta lähdetään tästä ajelemaan eteenpäin ja ajattelin vaan, että tulen käymään joskus tiellä, kun on niin syrjässä tiellä, että ei oo varmasti kalaa minkään näköistä ikinä nähnyt nyt. Katsotaan sitä syvään pieltä, jos löytyisi joku isompi, jos ei, niin lähdetään vaan eteenpäin, tuosta lähdetään ajelemaan ja katsotaan tuollaisia 3-6 metrin alueita, niin sitten jos sitten löytyy kunnon kuhapesäke tai sitten semmonen paikka, missä on se ahventa tai jotta muuta omittavuun. Kauan sitä saa ajellakin, että löytyy kalaa. Kauan saa ajella. Siellä on ihan hyvän kokoisia kuhia ja muutamia tässä salamen suulla. Omitellaan on muutama pois poikki, tuosta 5-5. 5-5 kalaa. Ja pirun matalassa, 3 metrin veessä. Tässä on vähän ruokkokin, johtuu varmaan siitä. Ahoni ei ole näkynyt vielä yhtä. Siinä on seuraava. Kuvitellaan noita kuhia nyt tuosta, kun noita näkyy kerta, niin lähdetään sitten. Paikkatyyppi on tavallaan löytynyt tämmöstä loivasta rintuksesta ja tuommoisesta, niin vähän matalemmasta löytyy tuo kuho nyt kuin viimeksi. 4-6 metriäkin ollut viimeksi, 5-6 metriä ollut, tai 5 metriä ollut se. No hyvä syvyys nyt näkyy olevan vähän matalemmassa. Niin mennään semmosien niepukoitten kautta lippoja hyllyjen piehän sitten sitä ahventa ehtimään. Kunhan nyt tuntuu, kun hieron klallaillaan tuossa ensin jokuun. Sen, että kerkisin sanoa, niin tuli ahon pari vastaan.
Sen, että kerkesin sanon. Minnekäs semmonen ei se parvi? Tuo vaihdetaan tuosta pois eestä. Tuossa se venne on. Rapujikiile otetaan tuosta seuraava potilas. Ei pysy. Morri pojat. Nyt on morri hetki. Minä näytän. Missä minun onget on? Joko ne lähti? Morrimies. Ai, tämän kokoista kun ne loput. On sille pakko olla muutama parempikki. Nähdään kun tilaan kalaa kiinni heti. Morri mies tyhjentää. Ei, sinne se meni ja nyt se viepi sen parven männessä. Niin. Nyt on parempi. Muistakaa, morrivehkeet. Pitääkää morrivehkeet mukaan. Isompi ääni. Nyt se vähän halavuosta. Tää ei oo tuo isompoin. No, mä oon jo otettu. Hybridillä. On tämmöstä nippanapa otettavuutta. Kyllähän pilikkiahve aina. Pilikkiahve. Joo, siinä oli pieni ahvenen syöntipyrräs. Kyllä vielä tulla morrille tuosta. Ei ota ennen morrinkaan. Eikä ne isoja ollut. Jos olisi vähän isompi, niin olisi varmaan suotu paremminkin. Mutta se häettämällä saa se yhden paremman heti alakkuun. Ja sitten se tuli tuo parvi tuohon alle. Ja sitten vähän pilkittiin. Aina kiemurtellilla. Kyllä me lähdetään jatkamaan matkoa tosta. Varsinkin kun ei oo tuo isompu tuo, mutta ihan mukavat tapahtumat. Katsotaan tämmöis paikka, mistä soittiin kuhia ja ahoni. Tuolta tulin,
tuosta soitti muutama kuhaa. Ja tässä on tämmönen... Tässä tulee lippa. Lippa, niin tästä katsotaan tuo kärki vielä. En tiedä, ootteko selvää, mutta kahtakin tuossa reemaritolapan takana on tuota kalaa piilossa. Koitetaan sille, että ei jäisi tuohon. Ihan hyvää kalaa. Ei oo tämä, ei oo tämä. Panna myös parkki, missä... Niin, on tuossa talopan takana, on piilossa. Reimari talopan takana on piilossa, on ihan hyvä. Hyvää kuva. Saa vielä lyömiä. Oli kyllä pikkunen oli tuo. Useampia oli sinne. En tiedä mitä olla edes olla. No, itse asiassa niin se on nelikakkuna. Sitä nelikakkuna on niin pieni luikku, että... Ei oikein liikkisi se on. Meilläkin on yksi osu venne. Ovatkin täältä poikki mennä kun osu tuohon. Oli niin painava, että ei ne flipillä tullutkaan. Up! Reilua 1,5 kilo murkulla. Kilon 1,5 välillä, niin se ruppa jo rannetta koettelemaan. Mä kohta syön mä evät ja pannan kalat tuohon. Kylmä laakku ja lähdetään vähän vaihtamaan mestoa vielä, jos löytyis se isompi kuha. Siinä on se iso ahven tuommoinen 3-4. 3-3-3-4 se päässä takaisin. Kuhat on siinä laatikossa ja pienemmät ahvenet on kanssa siellä. Ja... Siihen juuri enem mahu. 3 kuhaa jää tuohon. Mahtuu sille yksi. Onnikkeesti. Nyt ei ennen oteta mitään kaloja. Että katsotaan, jos onhan joku isompi ahven, kuha tai hauki tältä matkalta tuosta kilometrin pätkältä. Jos ei, niin lopetetaan tältä päivältä. Kylläpä kyllä. Tajempa lähti. Ei tässä oikein muuta järkeä. Piru kun tuulo on kovasti tuossa selällä. Minä olisin halunnut käydä vähän venepilikille vetämässä ahventa, mutta en kehto lähteä siihen höykytykseen. Tähän yhden suoren taakse tuli vähän tuota tuulen suojia. Kyllä se tässäkin keikuttu. Ei mikään hirveä tuulu, mutta semmonen tuulu, että ei kehto lähti. Joo, kuhia suottiin ja pari haakkeja.
Tää yhtä iso kuho pesti vähän jallittelemaan, mutta ei ollut sillä tuulella se. Minä näen jo heti sen siitä, että ei oo tämä sillä tuulella. Ja papparapapaa. Sitten se yksi ahven paikka oli siinä tuota, mistä veettiin piliikille. Jikille otti se iso ja sitten piliikille veettiin muutamia morrille ja sille. Ihan on se hyvä päivähän se oli, eihän sille maha mitään. Mitä semmosia hirmu tulisia uusia paikkoja ei kyllä löytynyt, jonka minä ootin, että tällä reissulla voisi löytyäkin. Tai eipä siinä sen kummosempi. Ja siis nyt sillä sädeillä niin ongiteltiin kuhia ja myös tulla kymppi padleteilille ja rapujikille saattiin se iso aho ja sitten hybridille ja morrille niin vajettiin mitä vähän pienempiä ahoit. Siinä kanssa tämän päivän juttu oli. Kalat aika matalassa. Sanotaan, että yli 4 metriä ei tarvi mennä ollenkaan, jos haluaa kaloja. 2-4 metriä. Aika tiukka. Tiukka syvyys, mutta kaloja suopi siltä syvyys. Tummasta väestä nimenomaan. 19 vähän reilu. Vellään, mutta nyt lämpiä varmasti kun tuo arko paistaa, vaikka tuullokki. Miten mitte puheet? Palataanpa seuraavalla reissulla. Se on morjesta.